Sehän on tämmönen värkki nyt sitten tuota kysseessä. 3D-tuuloa ostin. Ja tuota niin tämmönen tuli hommattua. Siinähän näkyy sitten tuota, että muovilankkoa sulatetaan suuttimesta ja tuota niin sitten on tämmönen taso, mihinkä se sitten rupeaa tekemään sitä tulostusta tuota niin. Tässä on sisällä tämä säiliö, tuommoinen, minnekä pikkuinen kela männöi, mutta tässä nyt on tämä isompi kela asennettuna, niin siihen piti tulostua sitten tuommoinen teline tuota, niin siinä on mustoa lankoa tuolla. Olevinnaan tullaan varmaan halvemmaksi ottaa isommassa kiepissä tuota, että. Ja tuota niin tuossa on sitten tuommoistakin lankko vihreitä ja niin kuin nähdään niin PLA-lankkoahan se on ja tuota niin 210 astetta on tuo lämpötila mihinkä se tuo suutin sulattaa sen tuolla tulostuspiässä sitten kun se sitä alkaa tekemään. Tuolla näkyy tuo motoruuvi, mitä askelmoottori pyörittää, niin sillä se kulkoo tämä taso ylös alas ja sitten tuolla ylempänä on tuo tulostuspia, mikä liikkuu, niin se on niinku X- ja Y-suunnassa sitten askelmoottorilla. Kulkoo hammashihnalla siellä tuota ja noissa johteissa. Ja tuota. Tuossa nyt on esimerkiksi tehtynä tämä tullaan siihen Kiinan laaseriin, mistä tuota, niin tullaan lisääkin videoita vielä, niin tämmöistä telaketjua, missä saadaan kuljetettua sitten paineilma ja tuota muutama sähköjohto tuolla sisällä nätisti ja tuota, niin se männö tämmöiseksi sitten liikkuu siinä tuota, niin sen tulostuspian tuota niin mukaan ja toinen pian on rungossa kiinni, että niin silloin ne pysyy ojennuksessa nämä tuota niin roikat siellä. Ei jää minnekään väliin toivottavasti. Ja tuota niin tuohon kun sitä ruvetaan tulostamaan, niin ihan alkuun oli semmosia ongelmia, jotta niin irtos se kalikka tuosta, kun se rupesi tulostamaan, niin siitä tuli vähän sitten semmoinen niin kuin sammakon verenkierto tuosta tulosteesta, kun tuota kappale on irti ja sitten lankoon vaan tullaan tuolta tulostuspiästä lisseen, niin sitten se pitää tietysti vähän silmällä kahtoa ja keskeyttää tulostus sitä myöten. Ja tuota, siitähän ongelmasta sitten pääsi eroon, kun kulluu tämä alusta tässä tarpeeksi. Sitten on olemassa tuommoista tuota liimoa tuota, niin näkyyköhän tämä nyt tässä, ei varmaan näe hyvästi, niin tätä voi sitten tuohon tuota niin laittaa. Tuolla keinoin, niin tuota, se kun siihen kuivahtaa, niin se rupeaa sitten paremmin pysymään tuo kappale siinä pinnassa. Sen aikaa, kun se on valmis. Joo. Siinähän pitää ihan alkuun tehdä tässä semmonen homma, kun tää välilläkin se olisi varmaan ihan hyvä tehdä semmonen tasokalibrointi, niin sitten tieltä tuota niin näytöstä löytyy tämmönen, missä se nyt oli tuota, niin tuolla on tuo level ja settings. Niin siinä on tuota extruder kalibration ja tämmöstä olemassa, eli tuota niin se ajaa tuon tason tuohon kiinni tuohon
tulostuspiehän ja sieltä tulee semmoinen linkku sitten. Se mittapia tuota, niin se pitää ajoa niin kuin nämä nurkat tästä levyystä tassaan, että se on vatupassissa ja tuota, niin sitten noista hantaakista tuolta juurmutterista pyöritellä tuolta niin se kohalle. Sitä nyt ei ole tarvinnut tehdä, se on aika hyvin pysynyt tuossa tuota, niin ojennuksessa. Ja tuota, niin tuolta kun mennään sitten takaisin tuolla tavalla, niin siinä on tuo alakunäyttö. Katsotaanpas miten se käytännössä pellaa. No niin. Sitten on tämmönen sellainpohjainen tuota niin 3D-suunnitteluohjelma. Näkyyköhän se tuolla ylhäällä? Tinkercad.com. Ja tuota niin tuohon sen pystyy nyt sitten sen kappaleen piirtelemään. Erilaisia toimintoja on tuolla. Tämä nyt on aika suppea tämmönen, mutta kyllä tällä nyt kuitenkin vähän mielikuvitusta käyttää, niin ihan hyvästi pärjää. Ja siinä on sen kappaleen mitat sitten ja tuota niin sitä pystyy tuosta sitten zoomailemaan ja pyörittelemään joka asentoon, että minkä näköinen siitä suurin piirtein pitäisi tulla. Tässä nyt on tuommoinen ratiopuhelimen tuota niin autoteline tuo pidike, jotta niin tuota sitten kun se mulja otetaan tuolta niin kuin tulostettavaksi, kun se on piirretty, niin otetaan tuolta tuo exportti ja siellä lukkoo, että download for 3D printing. Joo, siitä se jatkuu tuota niin. Elikkä connect tuosta noin. Ja tuolla se näyttää, että se lattoo sen nyt tänne tulostimme. Mistä se nyt tarkentaa? No nyt se lähtee tuosta, kato tuota niin tulemaan. Joo. Siinä se ajeloo tuon tason tuonne ylös ja sitten rupeaa lämmittämään tuota tulostuspiaa. Jää kuuma.
No niin, siinähän se kikkara nyt on. Sitten kun se tuosta otetaan tuota levy poikkeen, niin sehän on siinä. Hieno tuli. Tuolla näkyy nyt ne tuet, väliaikaiset tuet, kun tyhjän päälle on vähän hankala rakentaa, niin tuosta se pitäisi lähteä irti. Se oli niin kuin junttilantu vaan seinässä. Rapsittaanpas tuosta noin poikkeen nuo tiittulat ja kokeillaan käypikö se tuohon radiopuhelin. No niin, nythän ne lähti poikkeen, noita voi sitten hiiaa jollakin paperilla, jos sen sille näyttää, mutta parempi pitohan siinä on kuin vähän karkeet. Mennäköhän tämä yhdellä käällä tähän, eipä tietenkään. On se peli. No, noin. Tuolla on tuommoinen lavikki, se pitäisi mennä siihen ja napsautetaanpa pohjaa. Noin. Sehän on siinä. Ihan hyvä teli. Eihän siinä mitään. Näitä ne on käyttänyt. Sillähän pystyy nyt tekemään sitten minkälaisia tahaa. Kehittelyä vaan ja tuohon se mutteri ja sitten semmonen pohjalätkä, että sen saat kiinni, että tuoltahan se ei kyllä pysy kuin liiman kanssa, että jos sille saa sitten sitä kulumoa käännettyä eri kohtaa, että mitenkä sen sinne laittaa aattoon. Semmonen homma. Nuori äppäät lähtöä sitten tällä lastalla, kun työntelö yhdelläkällähän se on semmoista. Pitää varmaan tulosta puhelimelle tai kameralle tuommoinen pienteliin. Siinähän se on seuraava projekti. Että tällä viisi.